vaan kaikki. Meillä on todella kiinnostava aihe nytten, eli johtajuus ja feminiininen viisaus ja millä tavalla se näkyy uudessa ajassa. Ja keskustelussa mukana mulla on Katja Frange, joka on kirjailija, elämänsanoittaja, henkinen valmentaja ja kanssakulkija. Hän on moderni mystikko ja myös kahden tyttären äiti. Ja Katjan elämä punaisena lankana kulkee feminiininen viisaus ja voima. Todella paljon tervetuloa tähän Zoomittiin, Katja. Kiitos tosi paljon. On ilo tulla puhumaan tänne tästä aiheesta. Joo, ja tämä on todella tärkeä aihe näin niin kuin itsellekin, kun mä oon toiminut esimiehenä ja johtaja-asemassa, ja se, että miten nämä asiat, mistä sä puhut, on semmoisia, jotka meidän ehkä, jolla tavalla me ehkä voitaisiin parantaa meidän yhteiskuntaa. Mutta ennen kuin me sukelletaan tähän aiheeseen, niin voisitko sä vähän kertoa omasta henkisestä polusta, että miten sä oot päätynyt ensinnäkin tämän aiheen pariin ja mitä tässä sun omalla matkalla on tapahtunut? Joo, tota, niin aina tämä, että mistä lähtee liikkeelle. Ehkä tämmöinen pikakelaus kuitenkin, että on tällä niin sanotulla henkisellä polulla tietysti varmaan ollut koko elämä, mutta tietoisesti niin parisenkymmentä vuotta. Että iso muutos mun elämässä tapahtui, kun sain mun ensimmäisen tyttären, joka täyttää nyt 20. Että aika lailla se parikymmentä vuotta tässä on kuljettu. Mutta tosiaan mun tausta on siellä aikaisemmin siellä tämmöisessä bisnesmaailmassa ja kansainvälisessä teollisuudessa ja hyvin tämmöisessä maskuliinisessa yritysmaailmassa, eli on sen puolen kyllä nähnyt. Silloin on tehnyt siellä henkilöstöpuolen hommia myös viestinnän ja myös johtajuuden parissa aikanaan. Mutta sitten tosiaan jossain vaiheessa sitten nyt 13 vuotta sitten perustin yrityksen ja sitten hyppäsin oikeastaan aika lailla paljon ja alastomana sitten siitä maailmasta ihan toiseen äärilaitaan ja näihin hommiin, mitä nykyään teen. Toki asiat on paljon muuttunutkin, mutta että tässä on sitten tehnyt matkan varrella paljon erilaisia. Tosiaan toimin valmentajana, että mulla on ollut yksityisasiakkaita ja ryhmiä, kursseja, koulutuksia, monenlaista. Ja sitten suurena osana mun työtä on tietenkin tämä kirjailijuus ja sanoittajuus. Eli mulla on useampi kirja julkaistu ja lisää tulossa ja samoin moni tuntee mut näistä tämmöistä erilaisista voimakorteista, että on niitä sanoittanut ja osa on myös kuvittanut. Ja ne on ehkä semmoiset kaksi päälinjaa, mutta että niin kuin tuossa esittelyssä jo sanoitkin, niin tosi vahvasti kuitenkin tämä tämmöinen feminiini on aina kulkenut siellä semmoisena punaisena lankana ja se on jotenkin se pointti kaikessa, mitä mä teen. Ja niin, miten tämän aiheen äärellä sitten on niin kuin päätynyt, niin tokihan se tausta siellä on jo olemassa siellä ja kiinnostanut se johtajuus ja saanut sen kokemuksen siitä, että tämä ei ole ainakaan sitä johtajuutta, mitä mä haluaisin todistaa ja mitä mä haluaisin täällä maailmassa olevan. Niin tuossa joitakin vuosia sitten se lähti uudestaan se johtajuus sitten nousemaan tavallaan ihan uudesta lähtökohdasta ja uudesta näkökulmasta. Ja mä oon aika kauan tätä kypsytellyt, varmaan jo pian puhutaan 5 vuodesta, koska kaikki, jotka on tällaisella tietoisella polulla, henkisellä matkalla ja yrittäjä, niin tietää, että tavallaan se yrittäjyys ja se, mitä sä tuot tänne maailmaan ja mitä sä teet, mistä sä puhut, niin se lähteekin sieltä sisältä, niin täytyy kasvaa itsekin myös tietynlaiseen kohtaan. Ja olenkin kokenut, että mua on kasvatettu siihen omaan johtajuuteen ensin, ennen kuin mä oon niin valmis nyt vähitellen enemmän sit puhumaan myös muille tästä aiheesta, että oikeasti niin kuin elänyt myös todeksi sitä ja elän edelleen todeksi, valmiiksihan me ei tulla. Niin ehkä se on niin kuin aihe valinnut sitten minut tavallaan, koen ehkä enemmän niin kuin näissä asioissa usein onkin, että en tiedä, jos olisin saanut tietoisesti valita, puhunko johtajuudesta, niin olisin kokenut, että no mä en ehkä ole ollenkaan mikään semmoinen tyyppi, joka osaa puhua aiheesta, mutta näin ne menee, että sitten elämä meitä kuljettaa, elämä nostaa niitä esille ja samoin tämänkin aiheen kanssa on käynyt. Joo. Miten, oletko sä itse ollut tämmöisessä niin kuin johtaja-asemassa näissä konsernimaailmoissa, joissa sulla on sitten
tämä siemen lähtenyt kytemään, että mikä siellä ei toiminut ja millä tavalla sä olisit sitä ehkä Joo, muuttanut. mä en ole, silloin aikanaan en toiminut siellä niin kuin johtaja-asemassa, mutta olin niin kuin mukana johtajien tiimissä ja niin kuin mukana niin kuin tavallaan siinä johtajuuden koulutuksessa ja sillä tavalla niin kuin siellä maailmassa siinä sisällä. Itse toimin niin kuin päällikkötasolla. Mutta sitten niin mä koen, että se mun iso semmoinen johtajuuden koulutus on ollut sitten tässä, kun mä oon näitä isoja koulutuksia sitten nyt järjestänyt tämän yrittäjyyden aikana. Ja mielestäni yrittäjyys itsessäänkin on niin kuin isoa omaa elämänjohtajuutta ja muuta, että jotenkin semmoiset isot opit sieltä kantapään kautta on tullut niin kuin tämän kautta itselleni. Joo. Mä tosiaan tunnistan tuon myös itse siinä, että kun oli esimiehenä, niin mä tunsin ihan oikeasti tuskaa siinä, että kun siellä vaaditaan enemmän niitä maskuliinisia tai sitä maskuliinista lähestymistapaa, ja joka ei taas sovellu esimerkiksi mun omaan luonteeseen ollenkaan. Mä oon enemmän niin kuin haluan tuoda esiin niitä feminisiä puolia itsessäni, mutta mä huomasin, että mun piti tykittää ne jonnekin pohjalle ja ottaa sieltä ne maskuliiniset ominaisuudet, joka sitten loi sen ristiriidan siihen, että miksi mä en voinut hyvin ja vuoksi mä luulen, että aika monella myös niin kuin, johtaja-asemassa olevalla ihmisillä on tämä sama ongelma, että he joutuvat ehkä käyttämään sellaisia ominaisuuksia itsessään, jotka eivät ehkä istu oikein, josta syntyy se stressi ja ahdistus ja semmoinen, että tämä ei oikein toimi. Se on ihan ehdottomasti näin. Uskon, että moni samaistuu siihen. Ja moni nainen on sanonut sitä juuri, että ei tavallaan halua ottaa vastaan niin kuin tämmöistä johtajan asemaa, koska se on niin ristiriidassa, niin kuin sanoit, ei koe sitä omakseen. Tuntuu, että joutuu toimimaan niin vahvasti itseään vastaan. Ja Mm. tänään sanotaan myös olevan yksi syy siihen, että taustalla siihen, että miksi puhutaan siitä naisjohtajuudesta ja puhutaan siitä, että naisia pitäisi saada enemmän johtajiksi ja näin, niin mä uskon, että toi on siellä taustalla yksi iso syy, että yksinkertaisesti niin kuin, se on jotenkin sitä feminiiniä, niin kuin, se ei ole luonnollista sitä feminiiniä niin kuin tapaa toimia. Ja sitten tietenkin niin kuin iso kuva on se, että meidän rakenne ei tue sitä, että meidän systeemien rakenne, meidän yhteiskunnan rakenne, meidän kaiken toiminnan rakenne perinteisesti ei tue ollenkaan, se on rakennettu maskuliinin mukaan. Että siihen on myös oikeasti tosi vaikea tuoda semmoiseen niin kuin rakenteeseen systeemiin sisälle niin kuin, ikään kuin vastakkaista tapaa toimia. Mutta mä itse koen, että me ollaan niin kuin nyt vahvasti semmoisessa ajassa, että muutos on tapahtumassa monellakin tapaa, mutta myös tässä asiassa. Ja niin kuin me ollaan yhä valmiimpia katsomaan niin kuin niitä yhä enemmän ehkä ihan uudenlaisestakin näkökulmasta. Että Joo. mun mielestä niin monella tapaa tosi mielenkiintoisia aikoja me eletään. Että mm, mutta että paljon on tietysti vielä muututtavassa, puhutaan ihan tuommoisista isoista niin kuin tavallaan rakenteista ja meidän niin kuin yhteiskunnasta, niin sehän on kokonainen paradigman muutos, että se pitää niin kuin se käsitys, ihmisten käsitys, miten asiat kuuluu olla, ihmisten käsitys siitä, mitä on johtajuus, minkälainen on hyvä johtaja, niin nehän pitää mennä niin kuin kaikki tosi uusiksi, kun tuodaan tätä feminiiniä siihen mukaan. Ja haluan sitten sanoa myöskin sen, että en myöskään niin kuin itse ajattele ollenkaan sillä lailla, että meidän pitäisi nyt heilahtaa johonkin ihan toiseen ääripäähän, vaan että mä omalta osaltani haluan sitten puolesta niin kuin tuoda esille ja puhua näiden asioiden puolesta, että jos me saataisiin vähitellä niitä niin kuin yhdistettyä, että parashan on se feminiini ja maskuliini yhdessä, että mehän tarvitaan totta kai niin kuin erilaisia puolia, erilaisia tapoja toimia, mutta itse puhun sen feminiinin tämmöisen viisauden puolesta, ja että miten se niin kuin näkyisi siellä toiminnassa. Joo. Joo, toi on todella tärkeää se, että me saadaan, koska meissä kaikissa on kuitenkin se feminiininen ja maskuliininen puoli, että ne saadaan tasapainoisesti toimimaan, jolloin me pystytään olemaan sitä omaa itseämme niin kuin me ollaan. Ja me tarvitaan molempia puolia. Mutta miten sitten, kun sä puhut tässä nyt tästä feminiinisestä johtajuudesta, niin mitä se käytännössä tarkoittaa?
Joo, tuohon äsken mitä sanoit, niin siitä justiin jatkaisinkin niin kuin tähänkin kysymykseen, että pointtihan on niin kuin tosi paljon siinä, että nimenomaan itsessä ensin, ja niin kuin, se lähtee siitä sisäisestä johtajuudesta. Ja feminiinihän muutenkin on aina niin kuin energia, jos me ajatellaan energianakin feminiini ja maskuliini, niin feminiinin kulkee sisäänpäin ja alaspäin, kun se maskuliini on niin kuin ulospäin ja ylöspäin. Ja tavallaan niin kuin kaikki lähteekin sieltä sisältä ulospäin. Ja silloin ainut niin kuin mahdollinen tapa, jos halutaan vahvistaa tätä feminiiniä johtajuutta, on se, että me lähdetään ensin sinne sisäänpäin. Ja ensin niin kuin tehdään itsessämme sitä työtä, sitä johtajuuden työtä, mikä meitä ohjaa, mitä se johtajuus on itselle. Juuri tämä sisäinen tasapaino on isossa roolissa. Kohdata itsessään niitä kaikkia uskomuksia ja tunteita ja jopa traumoja ja kaikkia, mitä liittyy varsinkin naisilla, niin kuin ehkä yleistä, mutta kuitenkin sanon näin, että etenkin naisilla johtajuuteen, koska siihen on ajan saatossa historiassa vaan niin paljon kasaantunut monenlaista. Eli siellä on niin kuin monenlaista asiaa ja tasoa, joka ää, käydään ensin itsessään jollekin tasolle ainakin läpi, ennen kuin jotenkin se lähtee sitten sieltä sisältä ulospäin myöskin. Et, niin kuin mä sanon aina, että ole itse ensin se johtaja, jota haluat seurata. Eli ole itse ensin se, mitä sä haluat tuoda tähän maailmaan. Se on se sama ajatus. Että feminiinijohtajuus on tosi paljon sitä, että sä olet itsessäsi ja sä oot. Tuossa oli ihan hiljattain, sori jos mä pompin tälleen, mutta innostuneena selitän, mutta just hiljattain kuuntelin yhtä haastattelua tai podcastia, ja siinä oli hienosti sanottu se, että tämä nainen, en muista enää kuka, mutta sanoi sitä, että feminiinijohtajuus on sitä, että kun sä meet huoneeseen, jossa on ihmisiä, niin sä tiedät, että se on se johtaja, joka on kaikista eniten rentona siellä, joka on kaikista eniten paikalla, joka on kaikista eniten auki, pehmeä, läsnä oleva. Et se on se energia. Se on täysin erilainen, mitä me perinteisesti liitetään johtajuuteen, kovaa tulosta eteenpäin ja kaikki tämä, mitä me tiedetään. Niin tämä onkin niinku se, että se johtajuus lähteekin siitä niinku täydellisestä jotenkin siitä niinku pehmeydestä tavallaan olla läsnä sille, mitä tapahtuu ja yhteydessä itseen ja yhteydessä muihin ihmisiin, yhteydessä elämään, kuulla se, mitä niinku tapahtuu hetkessä. Ja se on ihan erilainen lähtökohta. Joo, ja toi on niin tärkeää ihan sen oman henkilökohtaisen tietoisuuden ja laajentumisenkin kannalta se, että me ollaan tietoisesti johdetaan myös itseämme. Ja kun sä puhuit tuosta paradigman muutoksesta, että sitä ei pystytä niin kuin kerralla näppäsemään tuosta, muutetaanpa nyt ihan toisenlainen näkökanta tähän, mutta tosissaan tuo, että kun jokainen meistä lähtee sieltä sisäisestä ohjauksesta ja sen oman itsensä johtamisesta, niin niiltä vähän pehmeämmiltä arvoilta, niin ehkä me vähitellen, näetkö, että sitä kautta me vähitellen sitten muutettaisiin myös tätä paradigmaa, rakennetta. Niin, se lähtee jokaisella. Meillä on niin kuin se oma osamme tässä kokonaisuudessa ja mitä useampi meistä niin kun tekee sitä muutosta, niin se vaikuttaa kokonaisuuteen. Ja sen takia myöskin mä itse siis en vie tätä niin kuin asiaa ollenkaan vaan tuonne yritysmaailmaan tai tuonne niin kuin sellaisille tasoille pelkästään, vaan ihan kelle tahansa. Että niin kuin meissä kaikissa on se johtajuus ja me kaikki ollaan oman elämämme johtajia. Ja me kaikki voidaan niin kuin johtaa sillä, kuka me ollaan, just siellä, missä me ollaan. Ja se ei tarkoita ollenkaan sitä, että meidän täytyisi toimia johtajan asemassa tai semmoisessa. Totta kai upeata, että me saataisiin enemmän myös niin kuin tällaisessa asemassa työskentelevien sitä muutosta, mutta lopulta ei ole kyse edes siitä, vaan tästä meidän niin kuin kokonaisuudesta, johon me kaikki vaikutetaan. Että mikä meitä ohjaa, kun me toimitaan oman elämämme johtajana tai suhteessa toisiin ihmisiin. Miten me johdetaan elämää itsessämme. Että se on niin kuin, mulle se on niin kuin vielä jotenkin niin paljon suurempi niin kuin kysymys tai tämmöinen ajatus täällä pohjalla tässä johtajuudessa.
että kun mä koen, että meitä niin kuin kaikkia kutsutaan tässä ajassa, varsinkin kun me tiedetään, että me koko maailma, kaikki tämä todellisuus, tietoisuus, ihan kaikki on niin valtavassa muutoksessa, niin se ei ole vaan, se työ ei ole vain joidenkin harvojen johtajien hommaa, vaan se on ihan meidän kaikkien hommaa, joka kuulee sen kutsun. Että meitä kutsutaan niin kuin tähän muutokseen ja meitä kutsutaan vastuuseen itsestämme ja sitä kautta myös vastuuseen tästä, mitä täällä maailmassa tapahtuu, luonnosta, kaikesta niin kuin elämästä, ylipäätänsä ihmisten hyvinvoinnista ja kaikesta. Että itse en näe sillä tavalla jotenkin ainakaan tässä hetkessä, että se todellinen muutos voisi tapahtua niin, että vaan ne tietyt harvat, vaikka johtajuusasemassa työskentelevät, muuttuu, vaan se itse asiassa, mä näen sen ainakin tällä hetkellä niin, että se suurempi osa ihmisiä, ihan me tavalliset tallaajat, jos nyt näin sanottaisiin tätä asiaa, niin kun mitä enemmän siellä tapahtuu sitä muutosta, niin sitä suurempi se voima on. Et se on myös sitä vanhaa maailmaa, että me jotenkin odotetaan sen pyramidimallin mukaisesti, joka on se täysin vanha malli, että ne, jotka on siellä päällä, niin ne alkaakin toimia eri tavalla ja tiputtaakin meille erilaisia ohjeita ja johtaa meitä eri tavalla. Kun se uusi tapa ajatella sitä onkin, että me ollaankin ympyrä, jossa meillä kaikilla on paikkamme siellä kokonaisuudessa. Ja meidän jokaisen tehtävä on löytää sitä johtajuutta itsestämme ja sitten katsoa sitä asiaa, mitä me yhdessä halutaan muuttaa, mitä me yhdessä halutaan, minkälaista maailmaa me oikeasti halutaan rakentaa. Mutta jos me yksittäiset ei oteta sitä vastuuta myöskin, niin silloin siihen ei tule voimaa. Ja mehän nähdään, minkälainen maailma on nyt, kun me annetaan se kaikki valta tavallaan sinne pyramidin huipulle, niin mehän nähdään, missä me eletään. Ja Mm. se ei ole enää se tie, ja se ei ole niin kuin kestävää, ja se ei ole sitä, mitä sen kuuluisi olla. Miten sitten, minkälaisia työkaluja sulla olisi tarjota sitten tähän, että jos ihminen on kuitenkin tottunut siihen, että tietynlaisen passiivisuuteen tässä vaikuttamisessa ja ihan sen oman elämänsä ohjauksessakin, että se on hirveän hankala lähteä sitä omaa ajatusmallia muuttamaan tuosta vaan, niin minkälaisia työkaluja sulla olisi tarjota tähän, että miten tästä lähteä eteenpäin? Ja siinähän se onkin, että kun se tavallaan niin kuin, siihen täytyy kuulla se kutsu myöskin, ja se, niin kuin, että eihän ihminen, ähm, jos ajatellaan vaikka luontoa, niin sitten vasta kun ihmisellä on itsellä jokin henkilökohtainen suhde siihen luontoon, niin sieltä alkaa nousea myös se vastuu aidosti siitä luonnosta. Eli siinähän se vähän onkin, tämä meidän ihmisyys on vähän tämmöinen haastava siinä mielessä, että kun ihminen mieluusti olisi ihmisyydessään vähän tämmöinen nautinnollinen ja helposti antaisi pois juuri sen vastuun ja muuta, että me ihmisenä ollaan vähän sellaisia, niin, mutta siinä vaiheessa, kun se sydän avautuu ja se tietoisuus lähtee heräämään, niin se liittyy mun mielestä vahvasti siihen, että ei voi odottaakaan, ehkä mä yritän sanoa myös sitä, että ei voi odottaakaan, että kaikkia tämä ei puhuttele välttämättä koskaan, tai ainakaan vielä, niin kun, koska se vaatii tavallaan sen kutsun, ja se vaatii sen jonkin heräämisen sieltä sisältä, niin sen takia se on vähän haastava antaa myös tavallaan työkaluja, että se lähtee niistä, jotka sen luonnollisesti kuulee mun mielestä sen kutsun, ja sitten me saadaan yhä enemmän niin kuin niitä esimerkkejä myöskin, että meillähän ei myöskään ole tällä hetkellä esimerkkejä, mitä se voisi tarkoittaa, minkälainen olisi tämän uuden ajan johtaja ihan oikeasti, että mehän vasta rakennetaan sitä. Sehän on vasta, tämä on aihe, joka vasta niin kuin nyt oikeasti jotenkin nousee ihan uudella tavalla, niin kuin, kun kuuntelee maailmaakin seuraa, niin nythän me vasta niin kuin avaudutaan sille niin kuin koko aiheelle, niin sen takia se onkin sitten pikkasen haastavaa, että vielä on vähän vaikea sanoa semmoisia, niin kuin, että tee näin ja näin ja näin, niin siitä se lähtee. Joo. No, minkälainen olisi sitten tämä uuden ajan johtaja? Minkälainen se käytännössä sitten näkyisi esimerkiksi työelämässä? Joo. No totta kai siis tätähän voi lähteä niin monella eri tapaa. Tähän voi liittyä paljonkin asioita, mutta jos mä lähden siitä liikkeelle, että tavallaan mitä kaikkea niin kuin se feminiinijohtajuus voisi tarkoittaa, niin siihen liittyy tämmöisiä sanoja, ainakin mun puheissa, kun
intuitio, luovuus, kuunteleminen, aitous, vastaanottaminen, myötätunto. Luontoyhteys luonto on tosi isossa roolissa. Ylipäätänsä tämmöinen ihmisyys ja yhteistyö, että yhdessä ei ole niitä yksittäisiä vetojuhtia, vaan että se on enemmän semmoista yhteisjohtajuutta. Niin kuin tämmöinen palveleminen on myös erittäin iso niin kuin sana, kun puhutaan feminiinistä johtajuudesta. Ja sitten kun näitä lähdetään niin kuin esimerkkinä, näitä asioita lähdetään niin kuin pilppomaan sitten käytännön tasolle, niin sittenhän sieltä alkaakin niin kuin löytymään sitten jo enemmän. Että esimerkiksi intuitio on semmoinen aihe ja luovuus, joka on mulle tosi rakkaita. Ja mä oon aikaan 10 vuotta sitten kirjoittanut kirjankin intuitiosta. Niin tavallaan, no mitä se tarkoittaa käytännössä? Juuri sitä, että olisi mahdollisuus enemmän tilaa ensinnäkin kuunnella sitä intuition ohjausta ja myöskin toimia sitten se intuition johdattamana, tehdä myös valintoja ja päätöksiä esimerkiksi yrityksessä tai omassa elämässä nyt ainakin, jotka pohjautuisikin siihen intuitioon tai se intuitio edellä. Intuitio ja tämmöinen analyyttisyys ja loogisuustakin kulkee käsi kädessä, mutta Anteeksi, tuli pieni katkos, kun tuli yskän kohtaus, mutta jatketaanko Katja eteenpäin? Eli kun me oltiin vielä keskustelemassa siitä, että minkälainen se on se feminiininen johtajuus sitten ihan työelämässä, jos sä ehditkin sitä jo kertoa jonkun verran. Mutta oliko sulla vielä jotain muuta lisättävää siihen vai jatketaanko eteenpäin? ää, joo, vähän tietysti unohtin jo, mitä tuossa Flowssa äsken sanoin, mutta jatketaan siinä mielessä. Joo, tähän nousee ehkä vielä toi, että voisin ehkä avata sitä niin kuin näkökulmaa vielä tuohon, että juurikin, että se on niin erilainen tapa toimia kuin mihin me ehkä ollaan totuttu siinäkin mielessä, ähm, että kun niin kuin mä puhuin aikaisemmin siitä rakenteesta, että jos me ajatellaan vaikka tiimiä, joka toimii, tai niin kuin tälleen vähän nyt vanhoillisesti ajateltuna, niin kuin mä menen ehkä vähän semmoiseen ääripäähän, että saadaan varmasti niin kuin selkeyttä tavallaan niihin eroihin, niin on kuitenkin se vanha rakenne on sitä, että se tietyt ohjeet tai tavoitteet tai muut tulee kuitenkin aika pitkälti tavallaan sieltä tietystä kohtaa ja sitten on niitä, jotka toteuttaa sitä ja muuta. Niin käytännössä sitten se feminiini, jos menee edellä johtajuudessa tai siinä yhdessä työskentelyssä, niin nimenomaan se pointti on se niin kuin syvä yhdessä työskentely, jolloin niin kuin se vastuu onkin niin kuin jakautunut eri tavalla. Ja se ei tarkoita sitä, etteikö silti olisi aina joku johtaja tai niin kuin vaikkapa ihminen tiimissä, jolla on tietynlainen erilainen vastuu, että on niin kuin vetovastuu silti. Että kyllä mä uskon siihen kanssa, että me tarvitaan, kun me toimitaan yhdessä, niin me tarvitaan aina se joku, se voi olla vaihtelevaa, että myöskin se vetovastuu, mutta aina jollakin on tietynlainen niin kuin johtajuuden vastuu siinä, että hommat pyörii ja se, joka vetää eteenpäin ja tavallaan pitää sen käynnissä, mutta että kuitenkin niin jokainen tuo ihan eri tavalla siihen panoksensa, siihen kokonaisuuteen ja ottaa sen oman vastuunsa, mutta myöskin niin kuin pystyy, että siinähän on myös ajatuksena se, että jokainen pystyisi tuomaan myöskin vahvemmin sen oman lahjansa siihen ja sen, että mikä on juuri kullakin meillä on niin kuin oma ainutlaatuinen niin kuin lahjamme, mitä ikinä me sitten niin kuin toteutetaankaan. Että ei me tarvitse ajatella vain sitä työelämääkään, vaan ylipäätään se meidän perheessä, meidän elämässä ja muuta. Että me löydettäisiin kokonaisuudesta se oma paikkamme, missä me saadaan toteuttaa itseämme ja tuoda se, mitä just meillä on annettavaa. Ja että tavallaan se kokonaisuus tulisi mahdollisimman eheäksi, kun me saadaan meidän erilaisia puolia sinne. Ja tätä niin kuin vertaankin just siihen luontoon. Tosi mulla on vahvana niin kuin se luontoajatus siellä, että mitä se me voitaisiin tavallaan niin kuin toimia niin kuin luonnossa niin kuin luontokin toimii. Että ihan kaikilla on oma tehtävänsä ja paikkaansa ja se on se kokonaisuus, että kun sen saa niin kuin mahdollisimman harmoniaksi luonnollisesti virtaamaan, niin sehän olisi se tavoite. Että joo, se on niin kuin mielenkiintoinen asia, ja niin kuin, mutta se vaatii just, että se nimenomaan niin kuin tuon taas uudestaan sen, että kun se matka on sieltä sisältä ulos,
että eka löytää tavallaan sen yhteyden itseensä ja siihen, että no mikä on se mun, miten mä haluan palvella tätä kokonaisuutta, niin se lähtee sieltä sisältä päin nimenomaan rakentuu, että sehän ei rakennu siitä, että joku sanoo, että toi on sinun paikkasi. Ja Joo, sitten sit, kun se lähtee sieltä nimenomaan sieltä niin siitä palvelemisen tahdosta ja sieltä sydämestä enemmän se edellä, niin silloin ihmisen pitää olla kuitenkin jo tietyssä kohtaa itsensä kanssa, että tuntee itsensä sen verran hyvin, että, että tietää, tunnistaa kuka on ja mikä on se oma lahja. joo. Näin, niin, mä itsekin ajattelen sitä, että miten ihanteellinen ympäristö tuo olisi työskennellä. Että sä saat olla oma itsesi, sun ei tarvitse muokata itseäsi tietynlaiseen esimerkiksi tiimikulttuuriin, jossa kaikkien pitää ehkä käyttäytyä samalla tavalla, että se on hyväksyttävää ja siellä yksi ainut ihminen sanoo, miten kaikki tehdään, vaan että siellä enemmänkin kuunnellaan sitä ja kaikilla on kuitenkin se oma sisäinen viisaus ja se, jota pystyy jakamaan sen koko ryhmän hyväksi. Että se ei ole aina lähde siitä vaan, että mikä on kokonaan sen yrityksen hyväksi, vaan se, että myös ne ihmiset, jotka totta kai saa siitä palkan, mitä ne tekee, mutta he myös niin kuin voisi tuolla paljon enemmän siihen, jos heille annettaisiin tilaa. Et kyllä, mä huomasin itse kyllä niin kuin muutamassa yrityksessä, missä mä oon ollut, on yritetty tätä jo tuoda, mutta sitten siellä on kuitenkin markkinavoimat, jotka jyllää sitten kaiken yli, jolloin se vie sitten sen terän siitä, mitä oikeasti voitaisiin toteuttaa ihan tuolla juuritasolla. Mutta onko sä itse huomannut näin, kun säkin valmennat paljon eri ryhmiä ja ihmisiä, että onko jo toiminnassa jotain yrityksiä, esimerkiksi Suomessa, jossa tämän tyyppinen johtajuus jollain osin jo toimii? Joo, ei ole, niin kuin siis mun tiedossa, ja nimenomaan juurikin, että paljon tässähän on asioita, nythän me kuitenkin mennään suht pintapuolisesti näitä mun ajatuksia tässä näin, ja paljonhan ne on semmoisia, joista on jo pitkään puhuttu, ja paljon asioitahan totta kai niin kuin tehdään jo mm, upeasti, ja asioita kehitetään, ja suuntahan on niin kuin kuitenkin ollut jo pitkäänkin niin kuin tänne suuntaan ja näin. Että ehkä sitten ei ole vaan niinku puhuttu mistään feminiinistä johtajuudesta tai johtajuudesta ja feminiinistä viisaudesta, mutta että kyllähän meillä on niinku noista teemoista puhuttu jo hyvinkin pitkään. Vaikkapa jos otetaan intuitio ja luovuus, niin nehän on ollut työelämässä jo hyvinkin kauan ja tiedetään, kaikki tutkimukset sanoo, että ne on niinku esimerkkinä tulevaisuuden avaintekijöitä vaikkapa yritysmaailmassa ja näin, mutta että sitten ehkä se, mitä itse tuon siihen niin kuin lisää, on tämä tämmöinen tietynlainen niin kuin kokonaiskuva, että me voidaan puhua niistä yksittäisistä asioista, mutta sitten tietenkin niin kuin pystyttäisiin näkemään myös se kokonaisuus, vielä laajempi kuva, ja se, joka auttaa sitten niin kuin oikeasti muuttamaan niitä rakenteita jollain aikavälillä. Niin. En tiedä, vastasinko nyt sun kysymykseen, kun lähti taas ajatukset Joo, kyllä. leikkaamaan, mutta niin, joo, näin ehkä avaisin sitä vielä. Joo. Sä oot myös puhunut paljon tuosta luontoyhteyden tärkeydestä ja siitä, että miten me ollaan osa luontoa ja miten meidän on niin kuin, tarve myöskin ehkä tärkeää se ymmärtää. Niin miten muuten tämä luontoyhteys liittyy tähän feminiiniseen johtajuuteen? Joo, se on niin kuin, tuossa niin kuin vähän avasinkin tuossa yhdessä kohtaa, että juuri se, että ainakin itselleni ja niin kun se avautuu se ymmärrys sen luonnon, että jos mä peilaan niin kun näitä ajatuksia sinne luontoon ja katson sitä tosiaan, että miten luonto toimii, ja myöskin sitä kautta, että mikä on luonnollista ihmiselle, niin sitä kautta voi myös syntyä niin kuin ymmärrystä enemmän tämän teeman äärellä. Että mehän ollaan aika kaukana nykymaailmassa siitä, mikä on luonnollista ihmiselle. Ja enkä mä sano tässä, että meidän täytyy nyt mennä jotenkin ajassa taaksepäin ja näin, vaan niin kuin muistaa tavallaan niin kuin sillä lailla tuoda sitä nimenomaan sitä tasapainoa jälleen sinne, että tämä tapa, millä me nykyään toimitaan, ei ole kovinkaan kestävä. Ihmiset palaa loppuun ja ihmisillä ei ole tilaa niin kuin kuunnella tosiaan itseään, niin ei ole tilaa niin kuin, sille hyvinvoinnille sillä lailla, kun olisi tarkoitus.
että se semmoinen luonnollinen, että asiat pääsee virtaamaan luonnollisesti ja vaikkapa jos ajatellaan työelämää, että oikeat ihmiset ja asiat löytäisi paikkaansa, niin sillähän ei ole niin kuin tilaa, koska se rakenne on, se koko systeemi on niin kuin täysin eri pohjalle rakennettu, että aina me palataan niin kuin siihen. Mutta, mutta, mutta niin, eli just se semmoinen niin kuin, yksi pointti, niin kuin mikä liittyy myös tähän niin kuin luontojuttuun, on se, että yhä enemmän me puhutaan just tekoälystä ja yhä enemmän meitä ohjaa myöskin, tai meidän toiminnassa on mukana ihan niin kuin tekoäly ja sen erilaiset niin kuin ulottuvuudet, niin myöskin niin kuin mä tuon vähän vastaiskua siihenkin pikkasen, niin kuin siihen, että me ei niin kuin kadottaisi myöskään sinne maailmaan ihan täysin, vaan myös siihen niin kuin se luonto mukaan ja se, mikä on luonnollista. Että jos puhutaan vaikka, me palaan taas siihen intuitioon, kun se on hyvä esimerkki ja itselleni jotenkin niin tuttu ja sitä olen syvällisesti monella tapaa tarkastellut, niin itse asiassa meidän jokaisen sisällä on ihan älyttömän upea teknologia. Meidän niin kuin intuitiota voisi sanoa, että se on niin kuin ihmisen luonnollinen teknologia. Että meillä kaikilla on mahdollisuus, potentiaali oikeasti sen sydämen kautta avautua niin kuin tähän yhteyteen kaiken kanssa ja sitä kautta saada myös sitä tietoa ja viisautta. Ja toisin kuin, että me haetaan se tieto jostain muualta. Ja tämäkin liittyy siihen luontoon, että jälleen taas se, niin kuin se yhteys kaikkeen. Se yhteys on niin kuin tärkeä sana kaikessa, että meillä on se yhteys siihen luonnolliseen ihmisyyteen ja sen viisauteen, sen voimaan ja mitä kaikkea se sieltä avaa. Millä tavalla sä oot itse luonut tämän yhteyden? No, mulle se tarkoittaa, kun mä puhun siitä yhteydestä, niin just, että ensin sinne sisälle, niin se yhteys itseen. Niin yhteys vaikkapa mun niin kuin eri ulottuvuuksiin, mun ajatuksiin, mun tunteisiin, mun kehoon, mun sieluun. Ja että jos me ajatellaan vaikkapa johtajuutta, mitkä ajatukset minua ohjaa, mitkä uskomukset minua ohjaa, mennään tunnetasolle. Minkälaisia haavoja, traumoja, sisäisen lapsen kipuja mulla on, mitkä toimiikin minua ohjaten, enkä minä ole ohjaksissa. Tai kehollinen, että mitä kaikkea mulla on kehollisesti, niin kun, mikä vaikuttaa johtajuuteen. Tähän liittyy myös vaikkapa meidän sukulinjat, mitä kaikkea mä niin kun kannan itsessäni. Ja sitten vielä sielutaso, tietenkin niin tämmöinen henkisempikin taso siihen, että mitä kaikkea sitä kautta tulee. Että avaa sitä yhteyttä eri tasoilla itseen, että tulee itsessään kokonaisemmaksi ensin. Ja se on juuri tätä niin kuin henkisen tien polkua totta kai. Itsetuntemus ja vapautuminen olemaan se, kuka on. Mutta sitten juuri tämä niin kuin yhteys muihin. Se, että miten avata se yhteys myös niin kuin kun maskuliininen on enemmän sitä informaatiota, energiaa ulos, ja me kerrotaan vaikka, että tee tämä ja tämä tulisi mennä näin ja toi on tavoite ja siihen mennään, niin myös mukaan vahvemmin se opetella kuuntelemaan, opetella vastaanottamaan, jotka on feminiinisiä puoleja. Miten me oikeasti pystytään, tai miten me oikeasti kuullaan myös ihmistä, kun me ollaan ihmisten kanssa. Jos me vaikka toimitaan johtajana, miten me oikeasti pysähdytään kuulemaan sitä ihmistä, koska luonnollisesti me ollaan opittu siihen, että vaikka me pysähdytään kuuntelemaan ihmistä, niin me jo samalla mietitään sitä, että mitä me vastataan tähän, tai että miten me kuitenkin viedään tämä johonkin siihen, mihin me halutaan, että tämä menee tämä juttu, tai että miten me jotenkin vaikutetaan siihen tilanteeseen. Mutta mitä se voisikin olla, että me opetellaan oikeasti kuuntelemaan ja avautumaan ja vastaanottamaan sitä, mitä on. Tai niin, esimerkkinä niin kuin tämmöisiä asioita, mitä nousee tähän. Joo, mä itse huomannut sen niin kuin yksi tärkeimmistä esimiehen työkaluista juuri tämä aktiivinen kuuntelu. Et kun siellä kuitenkin ei pitää, vaan saa pitää näiden omien tiimiläisten kanssa esimerkiksi just one-to-oneja tai kehityskeskusta ja muita, että siinä on oikeasti läsnä ja on sieltä sydäntietoisuudesta, että sulla on se myötätunto siinä mukana, että vaikka sulla on ne
tekniset faktat ja realiteetit toisen tekemisistä ja muista, mutta myöskin se tärkeä se ymmärrys, mistä lähtökohdista se toinen tulee siihen ja kuunnella, mikä hänellä on sanottavanaan, että mikä se viesti sieltä on, niin tämä on tosi tärkeää. Kyllä. Ja sitten just se feminiini, että kun feminiini pyytää meissä niin kuin antautumaan ja laskeutumaan siihen, mitä on, että tämä liittyy vähän siihen intuitioonkin, mutta siihen, että jos me ajatellaan vaikka jotain, että mitä me halutaan muuttaa, mitä me halutaan tehdä, niin me ollaan totuttu niin kuin olemaan siellä päissämme ja niin kuin siihen, että me käytetään sitä meidän loogisuutta, analyysiä ja niin kuin me ollaan totuttu turvautumaan niin kuin siihen. Siihen meidät opetetaan pienestä pitäen, että se mikä on faktaa ja mikä on laskettavissa ja mikä on, niin kuin, se on turvallista, se on niin kuin loogista. Niin mitä jos me yhä enemmän voitaisiin niin kuin pysähtyä oikeasti kuulemaan se, että miten elämä ohjaa. Miten elämä ohjaa, mitä isommassa kuvassa tahtoo tapahtua, eikä se, mitä me tahdotaan tapahtuvan. Mä olen huomannut sen, että kun mä en ole hirveästi vielä puhunut näistä asioista, mutta se, mitä mä olenkin puhunut ihmisten kanssa tai tuolla muutamia luentojakin pitänyt aiheesta, niin kyllä mä huomaan sen, että monien on tosi vaikea ymmärtää vielä näitä asioita, ja se on täysin niin kuin luonnollista sekin, että niin kuin tavallaan sitä syvyyttä, niin kuin mitä itsekin niin kuin näen tässä näissä kaikissa aiheissa, koska me vasta opetellaan tai ne on vasta avautumassa meissä niin kuin uudelle syvyydelle. Ja sitten se, että yleensä nimenomaan sitten semmoiset niin sanotut henkiset tai tietoisemmat ihmiset, jotka on tehnyt jo työtä itsensä kanssa ja on auki se sydän ja on avoimempi mieli niin kuin kokea ja nähdä ja elää toisenlaista todellisuutta, niin he tavoittaa niin kuin tämän ihan toisella tavalla ja näin se niin kuin on ja hyvä niin, mutta että kun se tulee sen kokemuksen kautta ja siitä, että sä saat sen oman kokemuksen siitä yhteydestä itseesi ja oman kokemuksen yhteydestä toiseen ihmiseen, joka menee eri tasolle kuin aikaisemmin, tai se oma kokemus siitä yhteydestä luontoon, joka on jotain muuta kuin se, että sä vaan kävelet luonnon läpi, vaan että sä ihan oikeasti koet olevasi osa sitä luontoa. Sä oikeasti koet sen sun vastuusi siinä ja se sun tehtäväsi ja se sun vapautesi siinä niin kuin tämän kaiken keskellä, niin se on ymmärrettävää, että jos ei ole tavallaan vielä semmoisia kokemuksia, sisäisiä kokemuksia, niin se voi olla vaikea myös ymmärtää. Se on totta. Ja niin kuin yrityksessä varsinkin, kun siellä toimitaan näiden laskennallisten mittareiden kautta, niin monet näistä arvoista, mitä tuoit tuossa esiin, on sellaisia, joita sä et voi laskennallisesti mitata ennen kuin ne jollakin tavalla muotoutuu joksikin konkreettiseksi olemukseksi siinä työssä. Mutta se, että jos me alettaisiin arvostaa niitä, että ne on ominaisuuksia, joilla on arvoa myöskin, niin se olisi ehkä oma tapa laajentaa tätä tietoisuutta. Mm, juuri näin. Ja sitten kun siinä on isona niin kuin ajatuksena feminiinissä on aina se, että ei minä vaan me. Feminiini yhdistää, se on niin kuin se, joka palvelee, joka on se kokonaisuus, jossa on erilaisia ulottuvuuksia. Meidän feminiini on hyvin monimuotoinen ja moniulotteinen ja monisävyinen, niin juuri tämä me-ajatus myöskin, että se todellinen me-yhteyshän tulee vaan sen sydämen kautta, sekin on se, että kyllä sillä tavalla niin kuin on haastavaa niin kuin puhua näistä asioista johonkin yritysmaailmaan, ja sen takia mä niin kuin itse puhunkin enemmän niin kuin, juuri niin kuin sinä sanoinkin, niin sellaisille, jotka kuulee aidosti sen kutsun näiden asioiden äärelle, ja sieltä kautta se muutos ehkä lähtee vähän helpommin. Se on, ja ehkä, ja varsinkin voi olla niin kuin osalle miespuolista juuri tämä feminiinisanakin, että sä et niin kuin, hirveän vaikea hyväksyä sitä, että mulla on feminiinisiä ominaisuuksia, että tekeekö se musta jotenkin erilaisen, jos totta kai niin kuin, kun me hyväksytään nämä eri puolet meissä, se tekee meistä jotain ehkä muuta, mitä me ollaan tällä hetkellä, mutta se, että tämmöisessä hyvin machokulttuurissa se feminiinisyyden hyväksyminen voi olla yksi iso askel ottaa.
miespuolisille varsinkin. Joo, eli silloin jo tosiaan niin yleensä, koska mä vaikka olen pitänyt luentoa tästä aiheesta, niin mä nimenomaan aika alkuun heti puhunkin siitä, että mitä se feminiini on, että kun myöskin jos asia ei ole yhtään tuttu, niin ihminen usein ajattelee, että feminiini on yhtä kuin nainen, mutta feminiinihän ei sillä tavalla varsinaisesti liity sukupuoleen mitenkään, vaan se on niin kuin enemmän sitä energiaa tai ulottuvuusaspekti meissä, toinen puoli meissä kaikissa, että meissä kaikissa on se feminiini ja maskuliini, että se on tietysti hyvä semmoinen peruslähtökohta, että ymmärtää sen. Ja toisekseen myöskin niin kuin olen huomannut sen ihmisten kommenteista, että sitten jos ei myöskään asiat ole tuttuja, niin sitten monet sekoittaa hieman, että kun mä puhun feminiinistä viisaudesta, että mä puhun feminismistä, että kuitenkin puhun enemmän semmoista niin kuin elämän, elämän energioista ja semmoisista ei ismeistä eikä semmoista opeista tai niin kuin, en jostain pyrkimyksestä johonkin tietynlaiseen raamiin kuitenkaan, vaan enemmän just niin kuin toisinpäin, että siitä feminiinistä viisaudesta ja sitä elämän viisaudesta, joka meitä ohjaa, syvästä viisaudesta. Joo. Miten sitten, minkälaisena sä näkisit sitten yhteiskunnan muodostuvan tässä, jos ajatellaan esimerkiksi, että ollaan siirtymässä uuteen aikaan, jossa tämmöiset vähitellen alkaa tulla työelämään ja meidän jokaisen omankin elämään, niin minkälainen meidän yhteiskunnasta tulee silloin? Minkälaisessa yhteiskunnassa me sitten eletään? Joo, se on iso kysymys ja kukaan meistä ei täysin tiedä, mutta se miten itse koen tällä hetkellä ainakin totuudelliseksi itse sisälläni on se, että kyllähän elämä kutsuu meitä selkeästi toimimaan jälleen enemmän semmoisessa yhtenäiskulttuurissa, mitä se sitten voikaan tarkoittaa varmaan monia asioita, mutta enemmän se, että me ollaan nyt eletty pitkään sitä niin kuin tämmöistä yksilöiden aikakautta. Ja itse näen, että se ei ole niin kuin vaihtoehto enää tulevaan, vaan että juuri jälleen se luonnollisuus ja jälleen se luonto, että me ollaan tosiaan kokonaisuus, jossa kaikilla meillä on tärkeä osamme, mutta me ollaan silti kokonaisuus ja se voima syntyy siitä meidän yhteisestä yhdistymisestä ja yhdessä toimimisesta. Siinä on se todellinen voima, niin itse näen, että se on se niin kuin, mitä tapahtuu tällä hetkellä ja vahvasti se suunta eteenkin päin. Ja tämä tietysti ihan sitten eri niin kuin tasoilla, että ihan niin kuin omassa perheessä, omassa piireissä, omissa ryhmissä, missä kukakin on heimoissa ja sitten taas niin kuin vaikka yritysmaailmassa ja muuta, että niin kuin samat muutokset tapahtuu eri tasoilla tai eri paikoissa. Voitko sinulla tähän loppuun vielä sanoa jotain, mitä ei oltaisi vielä käsitelty tästä feminististä viisaudesta ja uudenlaisesta johtajuudesta? Ehkä mä haluaisin niin kuin nostaa just sen sanan palveleminen niin kuin vielä. Mulle se on ainakin tärkeää tämän teeman äärellä. Että, mä oon monta kertaa sanonut sen, mä en tiedä, tiedätkö sä semmoisen kuin Gene Keys, ja siinä on semmoinen sen kehittäjä kuin Richard Rudd, niin hänellähän on tämmöinen lause, jota hän usein sanoo jossain niin suomennettuna, että miten voin niin kuin parhaiten palvella kokonaisuutta ja että niin kuin, miten voin parhaiten palvella kokonaisuutta, miten voin olla parhaiten palveluksessa tässä elämässä. Ja mun mielestä niin kuin, jos jotain haluaa tehdä, niin voi vaikka hiljentyä sen kysymyksen äärellä aina välillä kysymään, että me ei välttämättä tarvitse tietää sitä vastausta, mutta kun me kysytään jotain kysymystä, niin se lähtee johdattaa myös meidän elämää. Se lähtee viemään myös niiden asioiden äärelle, mitä me kysytään. Ja koska sitten siihen sisältyy jotenkin niin paljon juuri sitä, että me viedään se meidän huomio siitä meidän itsestämme enemmän siihen kokonaisuuteen. Ja viedään se huomio sinne meidän sydämeen, siihen palvelemiseen. Me kutsutaan sillä niitä asioita, mitkä on itselle oikeasti arvokkaita, merkityksellisiä ja mitkä on myös meille monelle muillekin. Niin kuin tavallaan se on tärkeä kysymys mun mielestä se palveleminen ja miten minä voin palvella kokonaisuutta, joka liittyy niin kuin hyvin keskiössä tässä feminiinissä
johtajuudessa. Joo, mä huomasin, toi alkoi heti väreilemään mun sydämessä toi kysymys, että se on semmoinen, minkä mä itsekin koen tärkeäksi, että mä pohdin paljon, että mikä se on se mun rooli, millä tavalla mä voin tätä kokonaisuutta palvella näillä omilla lahjoillani ja kyvyilläni. Kyllä, joo, ja sitten juuri se on taas sitä, että kun me yritetään saada se vastaus tälle, me yritetään ymmärtää loogisesti ja yritetään niin kuin analysoida, että toi tai toi tai toi, mutta se vastaus, se riittää, että sä kysyt sen ja annat elämän ohjata sua. Että se on jälleen taas sitä feminiiniä viisautta, että sä antaudut sen elämän, niin kuin, että se virtaa ja se näyttää sulle sen tien. Ja ähm, jälleen kerran, että se sydän on niin kuin edelläkävijä. Että nythän me ollaan toimittu pitkän aikaa niin täällä yhteisessä todellisuudessa, että meillä on se maskuliini, joka on tavallaan se edelläkulkija ja feminiini tulee perässä, jos ollenkaan joissain asioissa. Mutta nyt, että kääntäisikin sen, että se ensimmäinen, joka kulkee siinä edellä, on se feminiini. Feminiini näyttäisikin sen tien. Ja sitten maskuliini tulee toki siinä mukana sitten, mutta kääntäisikin sen toisinpäin. Joten sieltä voikin avautua ihan jotain muuta, mitä ikinä osaisi kuvitellakaan, mitä ikinä voisi ajatellakaan niin kuin päällä. Ja silloin se on niin kuin sitä kokonaisuutta myös parhaiten palvelevaa, koska me ei voida niin kuin ymmärtää kaikkea sitä kokonaisuutta, mitä on. Mutta me voidaan antautua sille ja luottaa siihen, opetella luottamaan siihen. Sekin on usein pitkä polku, että me opitaan luottamaan siihen, mutta me voidaan tehdä se, että me opitaankin luottamaan siihen, että se, mitä me ei voida tietää, niin se palveleekin parhaiten, kun me vaan mennään sen sydämen mukaan ja toimitaan siinä hetkessä, kun niitä asioita tulee luonnollisena impulssina meille tässä polulla. Toi on niin inspiroiva. Kiitoksia kaikista tästä tiedosta ja viisaudesta, mitä olet jakanut meidän kanssamme. Ja, jos meidän katsojat haluaa olla sun kanssa yhteydessä tai tehdä yhteistyötä sun kanssa, niin miten sun parhaiten saa kiinni? Joo, no varmaan paras on se, että nettisivut katjafrange.com ja sitten Instagramissa myöskin on aika aktiivinen, että ne on ne parhaimmat väylät. Ja tosiaan suunnitteilla on tässä, kun tätä kuvataan, niin suunnitteilla on ja ehkä sitten kun tämä ulos tulee, niin on jo mainostuksessa tai ilmoittautumisessa, mutta myös tämän teeman äärellä koulutusta ja muuta. Mutta että kun seuraa mun sivuja ja Instagramissa, niin varmasti saa sitten niistä lisätietoa ja voi niitä tiedustella niistä sitten lisää. Että mielelläni kyllä muutenkin keskustelen näistä aiheista. Ja tämä on valtavan iso aihe ja valtavan niin kuin suuri aihe, mutta toivottavasti sain tuotua ainakin semmoisia palasia ja inspiraatioajatuksia sitten kuitenkin tämän aiheen ympärille. Ihan varmasti. Ja niin kuin tästä olisi tosiaan voinut puhua todella pitkään ja vielä paljon syvällisemmin. Mä koin, että meillä jäi niin paljon käsittelemättä asioita, mutta ehkä me joskus keskustellaan vielä lisää tästä. Kyllä, Etenkin sitten, kun jos sulla alkaa nämä koulutukset, niin olisi tosi kiinnostava keskustella joo, niistä lisää. Mut, kyllä joo. Elämä ei tule valmiiksi ihan tuosta noin vaan, ja hyvä niin, koska sit se tarkoittaa sitä, että se on elämää. niin, totta. Mut kiitoksia todella, todella paljon tästä keskustelusta ja on ollut todella inspiroivaa kuulla tätä. Ja siis mä oon itsekin aivan sillä täpinöissä, että ihanaa on, että pitää alkaa kokeilemaan omassakin elämässä vielä syvemmin. Mutta kiitoksia Mahtavaa. Katja. Kiitos paljon Taina. Ja Ja kiitoksia kiitoksia, kaikille kuulijoille. joo, kiitoksia kaikille. Moikka! Moi moi.